mun YouTube, että mä näytän miten kalastetaan. Ensin tarvitaan missä tuossa fishing rodi eli onki. Sitten tarvitaan matoja. Sitten madolla pitää painaa sun edessä olevaa vettä. Tuosta sitten odotellaan. Sitten kun tulee sellainen jutska. Noin. Mä sain tällaiset. Nyt mulla on 4 tällaista. Kiva. Nää 5 farmia. Kalastetaan vielä pari kertaa. Mitä? No sinne meni 1 mato hukkaan. Kiva. Odotellaan. Noin. Sai aika pienen kalan. Kallastella. Muuten liiku. Kalastellaan ja odotellaan. No niin. No, toi riitti. Ja tulkaa tänne, niin laitetaan dareja. Täällä on jo pari dare. Täällä on 1. Ja tänne voi ehkä tulla niin kalastaa. En mä vielä tiedä, mutta voi tulla kumminkin ehkä. Niin se olisi moi moi. No ei vois kalastetaan vielä 1 mato. 1 mato. Sitten lopetellaan. Tää lopetetaan. Niin. Noniin, toi oli nopea. Kalastetaan vielä 1. Unohdin muuten sanoa, että fishing rodi maksaa VL. Sitten ne madot on 7 niin per VL. Ja se olisi moi moi.